Virtanen. Virtanen yrittää kaukoa, ratkaisu on maali! Siinä on yksi Veikkausliiga tämän kauden upeimmista osumista tähän mennessä. Taidokas laukaus Jani Virtaselta. Hän yritti jo ensimmäisellä puoliajalla vastaavaa ja nyt se onnistuu. Mikko Vilmonen on yllätetty JJK-johtoon lukemat 1-0 ja millä tavalla? Kerta kaikkiaan huipputaidokas laukaisu, nopea kuoletus ja oikeastaan samanaikaisesti laukaus jo lähtee. Tässä näin, ilman kuoletuksia siitä puolivolleista Jani Virtanen pääsee ohittamaan Vilmosen JJK-johtoon. Ottelu on vähän vaikea asentokin vielä, mistä joutuu lähteä laukomaan. Nerokas ratkaisu kotijoukkueen johtoon. Se ei käyttänyt paikkaansa hyödykseen ja näin kotijoukkueen.